Moi! Nyt on taas kiire päällä. Tänään tehdään treeni, mikä ei vaadi mitään välineitä, eli se tehdään oman kehon painolla. Ja se tarkoittaa sitä, että sun on aivan turha tulla selittämään mulle, minkä takia sä et vois treenata, koska tosiaan tää ei vaadi mitään välineitä, tää ei vaadi hirveästi aikaa, koska tässä ei ole mitään erillistä alkulämmittelyä. Tää ei vaadi paikkaa, sä voit tehdä se vaikka ulkona, saat loistavan rusketuksen vielä kaupan päälle. Tää ei kasvata lihaksia naisille, vaan enemmänkin tää kiinteyttää ja polttaa rasvaa, koska tää on aika aerobinen treeni. 8 liikettä, mä näytän sulle liikkeet, mä näytän yhden kierroksen, missä tehdään siis 4 toistoa per liike. Ja tarkemmat ohjeet on tämän videon perässä, eli ei muuta kuin kokeilemaan. On niin lennokas treeni, että vaatteetkin lähtee päältä. Mut nyt jo nousi syke ja vasta 1 kierros takana. Kuinka pitkälle päästään? Kokeillaan. Moi!